Hei kaikille munkin puolesta. Ja kiva, kun teitä on näin paljon. Te olette tullut kuuntelemaan meidän uusia tuloksia. Liisa tuossa lämmitteli tosi hyvin mun ja Iiriksen esityksiä, että ollaan jo aihepiirissä. Mä jatkan tuosta vitamiineista ja kivennäisaineista. Et kuinka paljon me saadaan... Nyt putoo joku. Ei putoo. No niin. Kuinka paljon me saadaan vitamiineja ja kivennäisaineita meidän ruokavaliosta? Sitten mä vastaan kysymykseen, että kuinka paljon me käytetään ravintolisiä ja mikä on näiden ravintolisien tavallaan yhteys siihen ravinnon kokonaiskulutukseen tai siinä kokonaisuudessa. Ja ravintolisä, mä inhoan sitä sanaa. Mun mielestä ravintoaineen valmiste olisi jotenkin mulle helpompi, mutta nykyään sanotaan ravintolisä, niin sillä tarkoitetaan kaikkia pillereitä, jauheita ja nesteitä, joita me nautitaan suun kautta ruoan päälle. Ja nyt te tarvitsette hintsusti liikuntaa. Mä kysyn teiltä nyt pari kysymystä ennen kuin mennään tuloksiin, koska mua kiinnostaa nyt tämä kalluppi. Kuinka moni teistä on talven aikana, sanotaan viimeisen puolen vuoden aikana, käyttänyt ravintolisiä vähintään epäsäännöllisen säännöllisesti? Tarkoitan monivitamiinipillereitä, D-vitamiinia, vaikka kalsiumia, kala, maksaöljyä ja niin edelleen. Käsi ylös, nyt! Yes. Kuinka moni nappasi tänä aamuna jotain? Juu. Nyt te, jotka nostitte räpylän pystyyn, niin kuuntelette erityisesti tätä esitystä. Okei. Tässä kuvassa, tämä on vähän huono, mä tuun tähän. Niin siitä ei näe, kun tämä on meille... Joo, pystyykö tällä? Ei pysty. No niin, mutta en sitten näytä. Mutta tuolla... Tässä on naisten vitamiinia ja kivennäisaineiden saanti ruoasta. Nyt siis puhutaan vaan ruoasta. Kuinka paljon me saadaan näitä ruoasta? Vasemmalla menee vitamiinit, sitten siellä tulee natriumkloridisuola ja sitten tulee valikoima noita kivennäisaineita. Tuo punainen viiva on ravitsemussuositus ja se tarkoittaa sitä, että jos tuo vihreä palkki, joka edustaa tätä saantia, ulottuu tuohon punaiseen tai menee yli, niin me taataan, että väestössä 97,5% saa tarpeeksi sitä ainetta. Ja jos te nyt tuolta ylhäältä lähdette alas punaista viivaa pitkin, niin voisi sanoa, että asiat on hyvin. Suurin osa noista vihreistä palkeista menee viivalle tai sitten ylikin. Ja jos lähdetään nyt muutamista puhuun tuolta ylhäältä päin, D-vitamiini, sehän on ollut meidän suomalaisten tämmöinen iso riesa vuosikymmenten aikana. Täydennyksiä nestemäisiin maitovalmisteisiin ja meidän rasvalevitteisiin, paitsi ei voihin, tehtiin 2003 ja 2010 tehtiin tämmöisiä täydennyssuosituksia. Ja se tepsi jo 2012 FIN-ravinnossa. Eli tämä ei ole nyt silleen uusi asia, että ne täydennykset on tepsinyt, mutta ne tepsii edelleen. Ja D-vitamiini on hintsusti kasvanut sekä miehillä että naisilla edelleen siitä 5 vuoden takaisesta tilanteesta. No, sitten siellä on folaatti. Tämä on meidän toinen meidän riesa. Ikuisuusriesa, me ei saada tätä nyt jotenkin kuntoon. Tämä tarkoittaa sitten kasviksia ja hedelmiä, niitä mitä Liisa sanoi, me ei syödä. Niitä pitäisi syödä ja täysjyväviljoja pitäisi syödä. No sitten toi suola, toi natriumkloridi, se on nyt ainoa tässä kuvassa, joka ei saisi ylittää tuota punaista, kun se on alle 5 grammaa päivässä, eli sen pitäisi jäädä tuon viivan alle, ja niin kuin näette, että mennään yli. Sitten rauta on tämmöinen naisten probleemi. Jodista Iiris puhuu lisää, mutta voitte te kurkata jo tonkin viivan tai tonkin palikan tuloksen, niin voidaan sitten katsoa, puhutaanko me ihan eri asioita. Tässä on nyt sitten sama miehille.
Koska tämä on absoluuttinen saanti, tämä suositus, ja miehet syö enemmän, niin miehillä tavallaan menee vielä paremmin. Siellä ei ole mitään muuta ongelmaa kuin tuo folaatti. Suolasta, vaikka Teemu puhui jo suolasta, mutta kun se on tämmöinen ikuisuusongelma meillä Suomessa, niin halusin tehdä nyt yhden kalvon siitäkin. Ja suositushan on se 5 grammaa päivässä. Nyt me sitten nähtiin, että naiset saa noin 7 grammaa ja miehet peräti 10 grammaa. Että tämä on siis ihan poskellaan tämä suolahomma. Ja sitten me ihmetellään, miksi verenpaineet on korkealla. No kai ne nyt tämmöisillä lukemilla onkin. Eli tämä on nyt semmoinen, mikä meidän täytyisi kansallisesti ottaa kyllä huomioon ja ruveta oikeasti tekemään sille jotain. No tässä on nyt, jos katsotaan tuota naisten ympyrää, mistä me sitä suolaa saadaan, niin yli puolet tulee viljoista ja leivontatuotteista ja sitten liharuuista. Ja mä oon tonne nyt laittanut, että leivästä tulee noin puolet tuosta vihreästä osiosta. Eli leivistä tulee paljon suolaa. Sitten lihatuotteista heitin tonne nyt makkarat, niin nähdään, että miehet ylipäänsä saa lihavalmisteista enemmän suolaa ja makkaroista tuosta luvusta, tuosta 38, niin 8% tulee makkaroista, kun naisilla se luku on 4. Ja sitten maitotuotteista vielä nostasin tuonne, että puolet tuosta osiosta koostuu juustoista. Ja, mutta tämä suolahan on sillä lailla vähän hankala, kun 70-80% suolasta tulee muualta kuin siitä, mitä me tehdään kotona, siis siitä ruoasta. Eli tämä on nyt semmoinen, että yhä edelleen elintarviketeollisuus, kauppa, suurtaloudet ja terveyspolitiikat, tekijät ja muut, meidän pitäisi oikeasti ryhtyä nyt tekemään tälle asialle jotain. Tähän asti se toimet ei ole tepsinyt. Et nyt pitäisi keksiä jotain uutta ja kunnollista. Niin, sitten taas mitä yksilö voi tehdä, vaikka se oli se 20-30%, niin semmoinen pienin askelin edetään, niin tutkikaa sitä voileipäänne ja kaikkea, mitä te lykitte siihen päälle. Eli että niistä ei tulisi niin paljon suolaa. Sydänmerkki on taas hyvä tässäkin. No nyt päästään näihin ravintolisien käyttöön. Ja aika lailla edustaa vähintään sitä, mitä täällä salissa oli äsken. Eli oikeasti 2/3 naisista ja miehistäkin jo puolet käyttää jotakin ravintolisää. Ja me on laskettu tähän nyt vitamiini, kivennäisaine ja rasvahappo. Valmisteet. Et sittenhän on hurumykky vielä kaikenlaista muuta, mutta tähän on laskettu nyt nämä. Tässä mä näytän, että miten ravintolisien käyttö menee ikä- ja koulutusryhmittäin. Niin te näette tuolta, että mä en oikeastaan tiedä, miten mä tuon tulkitsisin, että onko, jos vihreät on naisia nyt ja katsotaan tätä ikäryhmää. Missä se on se nappi tuolla? Punainen, no niin. Eli, mä en tiedä, tämä vihreä on nyt naisten täppä tai taulukko, niin onko tämä nyt tasasta tuonne noin 50 ja sitten nousee? Vai onko se tasasta koko ajan, mutta tässä on 50 on joku kuoppa? En osaa nyt ihan sanoa, kumpi se on, mutta mennään nyt sillä, että se on tasasta tuonne 50, koska se on miehillä tasasta tuonne 6 eläkeikään ja sitten se niin kuin nousee. Mutta niin kuin näette, siis täällä on niin kuin melkein 80% yli 65-vuotiaista, jotka käyttää. Ja sitten koulutusryhmittäin naisilla se nousee peruskoulutuksesta tuonne ylimpään luokkaan. Miehillä eniten käyttää koulutetut miehet. Mutta siis tosiaan kun katsoo noita peruskoulutettujakin miehiä, niin se on melkein 50%. No tämä kuva. Tähän on nyt kerätty tavallaan se sama kalvo, joka mä näytin vähän aika sitten, että paljonko me saadaan ruuasta. Mutta tähän on lisätty nyt, eli ruuasta vitamiineja ja kivennäisaineita toi vaaleanvihreä palikka kertoo saannin niillä, jotka käyttää
näitä lisiä. Ja sitten se tummempi palkki kertoo saman asian niille, jotka ei käytä valmisteita. Ja valkoinen on sitten se, mitä saadaan vitamiinipillereistä ja muista. Ja tämän kuvan viesti on vaan se, että ne, jotka käyttää näitä valmisteita, ne saa vähintään saman tai jopa enemmän jo ruuastaan vitamiineja ja kivennäisaineita. Eli kaikki menee, sanoo Heli, Ja sitten, ja valkoiset tavallaan ne pillerit ja muut tulee kaiken päälle. Miesten kuva on ihan samanlainen. Tässä on sitten yhteenveto. Meillä on folaattiongelma ja meillä on suolaongelma. Et pistettäisikö nämä asiat nyt tämän 5-vuotiskauden aikana, kun saadaan seuraavat tulokset, niin ainakin paljon parempaan kuntoon. Naisilla on tuo rautahomma, mutta jos puhutaan yleisesti kivennäisaineista ja vitamiineista, niin meillä on asiat hyvin. Ja ravintolisiä käytetään ihan liian paljon. Noi myynti. Ihmiset, ne osaa luoda meille tarpeita. Miettikää tätä, kun seuraavan kerran siellä pyöritte hyllyllä ja katselette purkkeja. Ja sitten mä luulen, että teistäkin suurin osa se syy on semmoinen, että varmuuden vuoksi. Että jos mun ruokavalio ei kuitenkaan ole ihan niin hyvä, niin otanpa tosta pillerin. Mutta kun totuus on se, että se ei mene niin, että me voidaan syödä miten vaan. Ja sitten me otetaan yksi pilleri ja tätsit ja kaikki on hyvin. Silleen se ei valitettavasti tämä homma pyöri. Tutkimuksissa ei ole havaittu tämmöisissä yhteiskunnissa kuin me, jossa ruokaa on tarpeeksi, että pitkäaikaisella käytöllä olisi esimerkiksi sellaista hyötyä, että kroonisia sairauksia tulisi paremmin, jos vetelen monivitamiinipillereitä tässä. Valitettavasti ei. Ja sitten mä haluaisin vielä muistuttaa sen, että meillä on kuitenkin jotain ryhmiä, väestö- ja ikäryhmiä, jolloin me oikeasti suositellaan näitä lisiä. D-vitamiini on esimerkki siitä, että lapsille ja ikäihmisille suositellaan. Ja sitten vaikka vegaanit on sellainen ryhmä, että ainakin B12 ja kalsiumista pitäisi pitää huolta. Ja sitten mun viimeinen kalvo. Tässä te näette, tässä on meidän ruokavalion multitapsit ja perokat. Käytetään niitä. Eli vihannekset, hedelmät, marjat ja sitten täysjyvä leipä, erityisesti ruisleipä. Ja mitä värikkäämpi se teidän sapuska on, sen terveellisempää se on. Kiitos. Kiitos oikein paljon, Satu. Erinomainen katsaus. Katsaus suojaravintoaineiden saantiin.